Hei Anssi, mitä sinä teet tässä raitiovaunussa? No, minä en vain voi mennä kotiin ennen kuin tiedän, miksi sinä puhut suomea noin hyvin. Minä opiskelen suomea. Mutta miksi sinä opiskelet suomea? No siksi, että suomi on mielenkiintoinen kieli. Mutta kaikki sanovat, että se on vaikea kieli. Niin monet ulkomaalaiset ajattelevat. Suomi on kyllä erilainen kieli, mutta ei erilainen ole aina sama kuin vaikea. Mutta vaikka minä olen suomalainen, niin minä en tiedä miksi omena on punainen, mutta maito on valkoista. Et tietysti, koska sinä puhut automaattisesti oikein. Miten sinä sitten tiedät, milloin punainen on oikein ja milloin valkoista? Kysymys on siis nominatiivi vai partitiivi. Kun osaa pari sääntöä, niin se ei ole vaikeaa. No, mikä sääntö siinä sitten auttaa? No, minä ajattelen näin. Ensimmäinen sääntö. Jos subjekti on ainesana ja se on Saksassa ilman artikkelia, se on Suomessa partitiivissa. Jääkaapissa on maitoa, lasissa on vettä. Toinen sääntö. Mutta jos subjekti on lauseen alussa, se on aina nominatiivissa. Maito on lopussa, salatti maksaa paljon. Sitten on vielä kolmas sääntö. Ei. Uskon. Apua. Siis kolmas ja viimeinen tärkeä sääntö. Jos lauseen subjekti on ainesana, niin sen predikatiivi on partitiivissa. Esimerkiksi maito on valkoista. Mutta jos subjekti ei ole ainesana, predikatiivi on nominatiivissa. Esimerkiksi omena on punainen. Sinä osaat kaikki säännöt ulkoa. En osaa. Hei, mikä pysäkki tämä on? Hei.